Robotti on ja tahdon rokata. Voisko joku minut ohjelmoida? No kai se käy, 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 kai se käy, käy, käy. Oikea käsi kytketty. Robotti on ja tahdon rokata. Voisko joku minut ohjelmoida? No kai se käy, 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 no kai se käy, käy, käy. Vasen käsi kytketty. Robotti on ja tahdon rokata. Voisko joku minut ohjelmoida? No kai se käy, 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 kai se käy, käy, käy. Oikea jalka kytketty. Robotti on ja tahdon rokata. Voisko joku minut ohjelmoida? No kai se käy, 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 kai se käy, käy, käy. Vasen jalka kytketty. Robotti on ja tahdon rokata. Voisko joku minut ohjelmoida? No kai se käy, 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 kai se käy, käy, käy. Pääkeskus kytketty. Robotti on enkä jaksa rokata. Voisko joku virran katkaista? No kai se käy, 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 no kai se käy, käy, käy. No kai se käy, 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 no kai se käy, käy, käy. Töpseli irti seinästä.